What up, Pasaparu täällä pitkästä aikaa maistelemassa primeja. Milloinkohan mä oon viimeksi näitä edes juonut, en muista, mutta hei, nyt kun koulujen lomat on alkaneet, niin on aikaa myöskin juoda primea, eiks vaan? Ja tässä on nämä aiemmin kokeillut rivissä. Edelleenkin mulla on kaikki nämä pullot tallessa. Nyt tällä kertaa tähän liittyy 4 uutta pulloa kautta tölkkiä. Ja ensimmäinen niistä on Cherry Freeze. Tällainen. Ja no, kirsikka jäätynyt sellainen ehkä. Katsotaanpas mille se oikein maistuu. Meillä on vanha kunnon Sprite-lasi tallessa tietystikin. Ja nyt kräkätään auki Cherry Freeze Prime. Ja katsotaan, että miltä se oikein maistuu. Eli Cherry Freeze tässä. Sitten kräkätään se auki. Ja jonka jälkeen kaadamme maistiaisannoksen. Siellä se on. Siellä se nyt on. Cherry Freezessä korkki kiinni, ettei pääse maut karkaamaan, josta onkin hyvää ja mä haluan juoda sitä tänään lisää. Mutta tässä on nyt se Cherry Freeze. Aika ottaa pikkumaistiaiset. Go, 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 go. Maistetaanpas vähän lisää vielä. Go, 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 go. Näin. Mä olen kirsikka-esanssin ystävä. Tykkään esimerkiksi kirsikkakolasta. Mutta tuossa se on aika pahanmakuinen, ei sovi tähän primeen kauhean hyvin. Ja sitten tietenkin makeutusaineella makeutetut juomat, missä on toi esanssi, niin se makeutusaine jotenkin tuhoaa sen täysin multa. Eli jos olisi sokerijuoma, missä on toi esanssi, se olisi ihan fine, mutta tää kombo on aika kauhea. Sanotaan kuitenkin kirsikan ystävänä ei jätetä ihan nollille, vaan 1/5. Seuraavana meillä on tällainen baseball-aiheinen, ehkä vähän harvinaisempi prime, tämmönen Dodgers. Ja tätä mä en ole itse ostanut, vaan mä sain tän yhdeltä mun entiseltä oppilaalta kevätjuhlalahjaksi, ja sehän oli tosi kiva. Ja muistakaa muuten oppilaina olevat ja huoltajat, että niitä lahjoja ei ole mikään pakko niille opettajille ostaa. Tärkeintä on, että yrität parhaasi siellä koulussa, ja jos välttämättä haluat antaa jotain, niin korttikin on tosi kiva, jos olet itse piirtänyt sen. Mutta tällä kertaa nyt sattui kuitenkin tulemaan tämmönen prime. Kiitos sinulle, kuka tämän annoit. En viitsi tietoturvasyistä nimeä mainita, mutta tiedät, että tässähän se on se prime nyt, minkä minulle annoit. Eli nyt testataan, että mille tää maistuu. Mä en tiedä ollenkaan, että maistuuko tää pesäpallolle. Eli kräkätään auki pullo. Näin, ja se on auki. Katsotaan vähän väriä. Sprite-lasi tulee sieltä kuin taikaiskusta. Ja tämähän on taas saman väristä kuin nämä melkein kaikki muutkin. Jotkut harvat näistähän on muun värisiä kuin ton betoniveden, mutta tämäkin nyt näyttäisi olevan ihan väriltänsä sama kuin on muutkin, mutta minkälainen maku voittaa ehkä Cherry Freezin. Siihen ei paljon vaadita, mutta katsotaan. Go, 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 go. Tässä on aika jännä maku. Mä en oikein osaa kuvailla sitä kunnolla. Jotain niin kuin greippimäistä ehkä. Hyvin miedosti. Ja sitten tietenkin makeutusaine makeuttaa siinä taustalla. Mutta ei se baseballille tai pesäpallolle kuitenkaan maistu. Tää on ihan kohtuullista, kyllä. Eli sanotaan, että Dodgers on 2/5. No seuraavana meillä ei ole nesteytysjuomaa ollenkaan, vai onko? Tää on tölkissä ja tässä lukee, että tää olisi energiajuomaa. Siis originaalimaulla. Millä originaalimaulla? Mitäs väriä tää muistuttaa näistä eniten? Ehkä tätä metamuunia. Eli onko metamuun sitten niin kuin tämä originaalimaku? Katsotaan vähän statistiikkaa myös täältä takaa. Energiaa on 8 kilojouletta taikka sitten 2 kilokaloria. Muuta tässä ei juuri olekaan. Pikkasen on suolaa, vähän on B-vitamiineja. Ja kofeiinipitoisuus on korkea. Se on 30,3 milligrammaa per 100 millilitraa. Okei. Sitten tässä lukee, että contains caffeine, zero sugar ja next level flavor. Ja katsos tuosta noin. Kyllä, nextille levelille päästään tällä originaalimaulla. Eli mä jotenkin muistan vielä, miltä toi metamuun maistuu. Niin katsotaan, onko tää saman makuista ja avataan tölkki näin ja sitten
Pitäisiköhän tää itse asiassa kaataa jopa tänne? No totta kai pitää, koska nämä nesteytysjuomatkin on kaadettu. Ja okei, eli tässä on nyt hapot, tässä on happoja. Toisin kuin näissä nesteytysjuomissahan ei ole. Mutta katsotaan nyt, että miltä maistuu Prime Original Energy Drinkki. Joo, tässä on happoja. Mutta tämä originaali maku muistuttaa vähän, jos tiedätte semmoisen kuin samariinin. Eli apteekista saa semmoista hedelmäsuolaa, kun sekoittaa sitä veteen ja poreilee, jos on maha kipeä, niin sen pitäisi auttaa siihen. Niin tää maistuu vähän samariinille. Ja se ei välttämättä ole niin hyvä juttu, koska samariinihan ei ole semmoinen herkuttelujuoma, vaan se on sitä varten, jos maha on kipeä. Joten nyt ei voi kyllä suositella, tää on 1/5. Siis original flavor on 1/5. Sitten viimeisenä, ehkä vähäisimpänä, on tämä maku, joka on aika lailla tässä. Elikkä tää oli Strawberry Watermelon, ja niinhän on tuokin. Mutta onko tää energiajuomana paremman makusta vai ei? Se selviää ihan justiinsa. Nimittäin kurkistetaan vielä, että tässäkin on next level flavor kyllä. Ja tässä on 3 kilokaloria, eli tässä on pikkasen enemmän energiaa kuin tuossa. Energiajuomissahan kuuluisi olla energiaa, niin mä en näitä sokerittomia silleen ymmärrä, miksi sit kutsutaan energiajuomiksi, koska sä et niistä energiaa saa. Sä saat piristystä ehkä joo, mutta et energiaa. Alright, seuraavaksi kräkätään auki tämä. Ja onks tää nytten jonkun muun väristä kuin betoniveden, selvitetään asia. Hapot löytyy siitäkin, mutta saman väristä jälleen. Voittaako tämä ton 1/5 energiajuoman? Otetaan selvää välittömästi. Oi, kun on muuten... Nyt on makeeta. Nyt on makeutusaineet tulessa ja sitten oli vähän tämmöistä kirpsakkaa kanssa. Niin kuin alkumaku, niin olin saman tien varma, että joo, totta kai se voittaa ton originaalimaun, sen samariinin maun, mutta jälkimaku oli kyllä vähän brutaalin makea niin kuin omaan mieleen, että valitettavasti joudutaan antamaan kummallekin näistä energiajuomista nytten sama, eli 1/5. Joten tässä jaksossa lopputulokset olivat seuraavat. Tämä Cherry Freeze on 1/5, tämä Dodgers 2/5 ja sitten nämä tässä edessä, jotka eivät ihan kameraan päässeetkään niin hyvin, niin nämä ovat myös 1/5. Tämmöisiä primeja tällä kertaa. Vielähän niitä löytyy maistamattomia. Katsotaan missä vaiheessa saadaan niitä testiin. Mutta palataan silloin asiaan. Suvaille kanava, jos tykkäät vähän maistella primea. Se on moro!